Mitä oikeuksia lapsilla on? Leikkiä. Paskaverloon. Niin. Okay. Mitä lauantain saa? Mitä lauantain saa tehdä? Meillä on metsäreitti, mutta siellä ei ole mitään pahaa. Tämä olen aina mennyt ihan yksin Monnamalta uudelta sillalta niin sinne metittöön ja sieltä Monnamalle naapurille. Mikä on seikkailu? Mitä seikkailu tapahtuu? Että jastus tulee hirviöitä ja kaikkia termittejä ja kaikkia. Asia. Pitää ottaa tutkimus. Riput mukaan. Ja suurennuslasi. Evästä. Karkkia. Mitä se evästä? Vesimeluunia. Nämnään. Minä otan ainakin karkkia ja leipäpalan. Ei, vaan leipäpalan. Mä otan kyllä mehun. Jos mä en saa ottaa karkkia, niin sitten mä otan kyllä vanhemmin mehun. Vaikka olen pieni, niin mulla on asiaa. Älä ylen katso mua, älä yritä ohittaa. Erehdysten kautta saan oppia kaiken tän. Joka päivä ymmärrän taas vähän enemmän. Sä olet kaikkeni. Mä sinuun takerrun, en tartte krääsä, vaan läheisyyttä sun. Olet turvapaikkani, ole suoja kaikelta, älä mua painosta, älä nurkkaan ahdistaa. Mulla yksi pyyntö ois, älä vie lapsuuttani pois. Anna mun nauttia aika tään, vaikka tieni murheita tois, enkä paras missään ois. Anna elää täyttä elämää. Tervetuloa maailmaan, jonka mä itse rakensin. Astu sisään, sulle portin avasin. Mä tarinaa kerron, vaikka vielä sanoja löydä. En kuuntele tarkkaan, ymmärrät kaiken. Mulla yksi pyyntö ois, älä vie lapsuuttani pois. Anna mun nauttia aika tään, vaikka tieni murheita tois, enkä paras missään ois. Anna elää täyttä elämää. Nää hetket on niin hauraita, pian ne on vain muistoja. Päästä mut lentoon, siivet puhtaina.